tuntuu siltä, että kun mä oikeasti tarvin hoitoa, ammattilaisen apua, niin on niin kuin palvelevia puhelimia, joina voi soittaa ja saada neuvontaa. Sitten yleensä niin kuin oma terveyskeskus, työterveyshuolto tai muu vastaava myös paikka, ne voi mennä, josta voidaan ohjata sitten eteenpäin. Ja se tarkoittaa yleensä, että sitten mennään esimerkiksi A-klinikalle, joita on sitten kuntien omia tai muiden toteuttamina sitten tarjolla. Joskus tarvitaan erikoissairaanhoitoa ja siinä onkin mukana sinulla joku psykiatrinen ongelma. Se saattaa sitä tarkoittaa, että sitten siellä sitä hoitoa tukea saa. Ja tämän rinnalla, tämän koko tavallaan virallisen järjestelmän rinnalla, meillä on myös vahva vertaistuki, joka niin kuin monelle toimii, AA, NA, tämän tyyppiset. Ja sitten meillä on niin kuin näihin pohjautuvia sitten hoitomalleja, joita on sitten joko avohoidossa tai laitoshoidossa. Ja tämäkin on yksi iso niin kuin, tavallaan vedenjakaja meidän palveluiden välillä. Että meillä on paljon avopalveluita, avohoitoa ja sitten on näitä laitoshoitoa, josta ehkä tunnetun on vierotushoito, eli perinteisemmin katkaisuhoidoksi kutsuttu. Mä itse sitä termiä halua käyttää niin paljon, koska se kuvastaa sitä, että sillä yhdellä hoitoksella katkaistaisi koko päihdekäyttö. Se on startti tavallaan siihen muutokseen, mutta harvoin toimii yksinään kenellekään. Ja sitä kautta sitten voi päästä esimerkiksi laitoskuntoutukseen, jotka on pidempiä jaksoja, sitten keskitytään jo itse siihen tavallaan niin kuin asian hoitamiseen. Maailma muuttuu myös. Yhä enemmän löytyy digitaalisia palveluita verkossa, löytyy niin kuin etävastaanottoja. Eli kyllä vähitellen tässä päihdepuolellakin alkaa olla sellainen järjestelmä, jossa kyllä aika monelle löytyy se itselleen sopiva. Aina ei heti löydy välttämättä sitä niin kuin itselleen sopivaa hoitomuotoa. Siitä ei pidä masentua, eikä luovuttaa, eikä ajatella, että mä oon jotenkin huono. Vaan no, se nyt on elämää, että se ei nyt heti osunut kohdilleen. Sitten vaan rohkeasti kokeilemaan jotain uutta. Koska vaihtoehtoja on kuitenkin, ja niitä pitää myös osata sitten vaatia. Tai omaiset pitää vähän huolta siitä, että ei voi olla niin, että meet jonnekin, kokeilet jotain, sitten sä itse tuot, että tämä oikein toimi, ja sulle sanotaan, että sä et ole motivoitunut, että saa mitään muuta. Ei niin, vaan kyllä sitten pitää tarjota jotain muutakin tilalle. Ja sitä kautta kyllä usein löytyy se reitti, että mun oma kokemus on se, että ihmiset usein sen kuntoutumisprosessin aikana käyttää limittäin peräkkäin erilaisia palveluita, ja siitä muodostuu sitten se heidän kuntoutumispolkunsa. Ja se on jokaisella yksilöllinen. Tämähän tässä niin kummallinen tässä minun tapauksessa on, että kun menin ensin hakemaan, olin Kalliolassa sen 30 päivää, sain levätä heti aika pian tämän irtisanomisen jälkeen. Se oli ihan hyvä paikka levätä, mutta tunsin olevani vieraassa seurassa, että jotenkin ne kaikki kysymyksen asettelut ei ollut niin kuin minua varten. Ei mulla ollut mitään, onneksi niin mitään semmoista pitkää juomistaivalta, eikä mulla ollut vanhempia, jotka joisi. Mutta sieltä sai hyvää tietoa. Ja varsinkin toi, että minkälaista tietoa sai niin kuin aivofysiologiasta, miten alkoholi vaikuttaa aivoihin. Ja kun mä oon niin tiedonhaluinen, niin minusta oli tosi mielenkiintoista kuunnella luentoja siellä. Sitten yritin käydä siellä AA:ssa, joka oli mulle ihan mahdoton paikka, koska mä oon vuorovaikutusihminen ja kaikki mun elämäni perustuu vuorovaikutukseen toisten ihmisten kanssa. Mutta tiedän, että sieltä on moni saanut avun ja kunnioitan kyllä heidän työtään. Sekään ei ollut minun paikka. Ja niin kummallista kuin se on, että sitten kun mä menin sinne terapiaan, jonka sain lähetteen sinne kun pyysin, niin ensi hetkestä alkaen tiesin, että olen tullut oikeaan paikkaan. Ja on hyvin kuvaavaa, että tämä terapeutti ei ollut mikään päihdeterapeutti, vaan hän oli psykoterapeutti ja psykologi. Hän tajusi heti, mistä tässä on kysymys. Että tässä on kysymys tämmöisestä reaktiivisesta juomisreaktiosta. Ja sitten me käytiin tietysti läpi menneisyyttä ja nuoruutta ja tätä hetkeä ja ennen kaikkea tulevaisuuden toiveita. Että hän osasi koota yhteen ratkaisukeskeisesti ja rakentaa tavallaan mulle sen toivon uudelleen. Sitten mun diagnosoitiin kuitenkin työterveyslääkäri diagnosoi keskivaikean masennuksen, joka tuli mulle ihan yllätyksenä. Mutta hänkään ei osannut arvata, ei kysynyt multa edes alkoholista, eikä hän osannut arvata, että mulla olisiko siihen näkynyt ulospäin. Päihdekäyttö ja päihdeongelmat ja erilaiset psyykkiset ongelmathan linkittyy tosi vahvasti yhteen. Ja me nähdään usein ihmisellä samanaikaisesti sekä päihdeongelma että psyykkinen ongelma, erityisesti mielialahäiriöitä. Kaikki tieto nykyään osoittaa, että pitää hoitaa rinnakkain ja samanaikaisesti. Koska toisaalta alkoholi ylläpitää mielialahäiriötä ja toisaalta mielialahäiriö myös nostaa retkahdusriskejä ja alkoholin käyttöä. Ja jos sä vaadit, että Egna pitää hoitaa alkoholia, että voidaan hoitaa vaikka sun masennus, niin se voi olla, että se ihminen ei ikinä päädy hoitoon asti.
tai jos vaaditaan, että pitää olla se masennuskunnossa ennen kuin sitten voidaan ehkä miettiä alkoholin hoitoa, mikä on kyllä harvinaisempaa, niin ei se välttämättä niin kuin ikinä päästä siihen alkoholiongelman hoitoon. Siis se ajatus siitä, että me hoidettaisiin päihdehäiriö ja niin kuin mielenterveyden häiriö erillään, on niin väärä ja vanha ja toimimaton kuin voi olla. Ne pitää aina hoitaa samanaikaisesti. Ihmisellä kun on kaiken maailman tunteita ja ne kaikki ei ole ihan kauhean kivoja. Mutta sitten kun löytää semmoisen ihmisen, jonka kanssa voi puhua, niin se helpottaa. Mä oon verrannut sitä terapiaa. Mitä on terapia? Terapia on sitä, että sä puhut pois niitä huonoja asioita. Ja sitten kun ajatellaan niitä askelia, mitkä on niinku semmoisia oikeastaan aika hyviä yleisiä ohjeita elämiseen. Kun siinä niin siivotaan ensin menneisyys ja sitten ruvetaan miettimään, että miten tulevaisuus. Sehän perustuu siihen yhteenkuuluvuuden tunteeseen. Se on se paikka, missä mä tiedän, että mä voin olla kotona. Se on se paikka, missä on ne ihmiset, jotka on mun kavereita. Se on kun kotiin menisi joskus. Ihmiset on erilaisia, päihdeongelmat on erilaisia ja erilaiset lääkkeet ja hoidot toimii eri lailla kullakin ihmisellä. Se, mitä niin kuin tiedetään, ja se lähtökohta on se, että psykososiaalinen kuntoutus on päihderiippuvuuden se kulmakivi. Mutta sitten löytyy erilaisia lääkkeitä, joilla voidaan parantaa tämän psykososiaalisen kuntoutuksen tulosta jopa 25%, mikä on aika merkittävä. Ja sieltä löytyy laidasta laitaan erilaisia lääkkeitä. Ehkä se vaihe, missä tällä hetkellä ollaan tutkimuksellisesti, on se, että nyt ruvetaan löytämään ja tutkimaan, että minkä tyyppiseen sairauskuvaan mikäkin lääke sopisi parhaiten. Meillä vaan ei ollut niitä välineitä tähän asti tutkia. Nyt on monenlaista, joilla tätä voidaan tutkia. Eli se tulevaisuus on todennäköisesti se, että se kuntoutus on edelleen ja pitää ollakin se perusta, mutta sitten kohdennetusti voidaan antaa erilaisia lääkehoitoja.